menossa kattoo sitä vuorta, missä on kuulemma maailman pisin nimi. Piti olla 80 kilometriä, mutta se olikin 3 tunnin matka. Ei se mitään, perille mennä. We're going to see a mountain with the longest place name in the world. It's about that fucking long on a bit of paper. And it is basically the entire story of the mountain. They didn't decide to call it like Mount Jim or anything, but like this is a mountain created by a guy called Jim, and Jim's family consisted of these people, and they did this for a job. Nyt mennään. Me ollaan menossa itse asiassa, pakko tarkistaa kartalta. Lähdettiin Wellingtonista äsken ja sitten ajettiin Mastertoniin. Sieltä pitää ajaa Is it near Wimbledon? No. What was the place where we're heading? You know that name? No. It's just south of Hastings. Hastings. Yeah, so we're up in the Hawke's Bay area. Okay. Okay. Elikkä nyt lähdettiin siis Wellingtonista menemään Mastertonin kautta. Sitten Hastingin alapuolella on semmonen paikka, vuori, missä on maailman pisin nimi, Maori-nimi. Se on niinkö sairaan pitkä, niinkö Jonatan jo näytti. I understood every single word of that. Nyt ollaan täällä, nämä on niinkö jossakin päin siellä niinkö itärannikkoa Pohjoissaarella. Täällä on maailman pisin paikan nimi. Elikkä tää on paikan nimi, missä tällä hetkellä on Tauma, Tav, Haka, Tangi, Hanga, Ko, Au, O, Tama, Tea, Turi, Puka, Kap, Piki, Mau, Nang, Horo, Nuku, Poka, I, Venua, Kitana, Tahu. Siellä me ollaan. Ne ei ihan kaikkialla tiedä tätä paikkaa. Ja mekin aluksi luultiin, että ei tätä edes ole olemassa, että Jonatan vaan kusetti. Niin kusetti. Kuvitteli omia. Oh, fuck off. Sillä on ihan törkeän pitkä nimi, se on niinkö 240 merkkejä tässä. Do you remember how many were those letters in this one? 83.